Maali vaan! Hoi hoi hoi! Aja vaan! Hop! Aja maali vaan! Jatka, maali vaan!
Hyvä. Mennään! Hyvä! Hienosti! Hyvä alas, hyvä matka. Ei voi luottaa. Niin, seuraavaksi luvassa palkintojen jako. Palkintoja jakamassa Aija Mäkiaho, Tuomas Pärssinen ja Teemu Kaivola. Ja ensimmäisenä palkitaan yhden koiran valjakkoajo ja Leena Salonen ja matkana 7 kilometriä. Onneksi olkoon ja siitä sitten vihdoinkin
Seuraavana SP 6 luokka, kokonaismatka 21,8 kilometriä. Ja kolmantena Susanna Byrklund. Toinen Vesa-Pekka Lehtomäki. Ja ensimmäinen Antti Mäkiaho. Suomalainen Siperiahan seuraa perinteisesti palkittu ja myöskin kuukkiin kilpailuluokan nopeammin Siperiahan arvot on tärkeää tässä luokassa Suomalainen Siperiahan. Onneksi olkoon. Jaetaan kunnon aplodit kolmikolle. Palkinnoksi lähtee Lyyti Lypsyjakkara. Finnboxin kivipaino ja Heinolan kaupungin yllätyspussi. Seuraavana SP4-luokka. Matka 15 kilometriä. Kolmas Sini Paukkuri. Toiseksi tuli Tero Asula. Ja ykkönen Jade Halme. Tässä luokassa on toiseksi sijoittuneelle Tero Asula. Kiitos. SP4 Junior neljän koiran vajakkoajosarjasta palkitaan Ella Pöllänen. Ja sitten SP8, kahdeksan koiran vajakkoajo, kokonaismatka 27,6 kilometriä. Kolmas Vesa-Pekka Lehtomäki. Toinen Ville Halme. Ja ykkönen Pasi Heimonen. Jos on saa tässä tapauksessa pyytää vielä Samsa Mäkiarvoa paikalle, hän sieltä on neljänneksi ja oli puhdas. No nopein, sitten ei haasti paljon. Kiitos. Voimailuun Pitrokin kahvot.
nimi kuulla. Enonan tää raikuvat aplodit kaikille mitalle kolmikoille kaikissa sarjoissa mitaleille yltäneille. Kiitos kaikille mukanaolleille. Lemppari sprintti 2017 on päättynyt. Kiitos yleisö, kiitos kilpailijat, kiitos tukijat ja kaikille mukanaolleille. Ja ennen kaikkea tietenkin järjestäjille. Ja toivon mukaan ensi vuonna taas tavataan.